No niin, terveisiä täältä apteekkaripäiviltä ja nyt on semmonen homma, että meillä on täällä elävä legenda Ilkka Vainio. Mä haluaisin tarjota sulle purskun. Tomi! Kiitos. Pursku toimii aina, eikä silloin huolet paina. Ja tässä on meidän itse puolukkasuhde purskun kehittäjä, Pirjo Pärnä. Hienoa tavata. Ja sen verran, että kerrotaan suurelle yleisölle, että mitä tosiaan pursku, mitä se auttaa kaikkiin suun ja terveyden. Mitä tässä on? Se on sellaisia fenolisia aineita, mitkä vaikuttavat aika monipuolisesti. Vähentää semmoista matala-asteista tulehdusta ja pienverenvuotoa ja plakimäärää hampailla. Ja sitten näitä Candida-hiivasieniä vähentää ja myös reikäbakteerien määrää vähentää. Mutta ennen kaikkea lisää syylin eritystä. Sehän on iso ongelma monella. Tämä kuiva suu ja se altistaa taas Candida-hiivasienien infektioille. Kyllä, se on se just hyvä puhe. Se, että mulla on kuiva suu, esiinny paljon ja puhun paljon, niin tämä on ollut sillä tavalla hyvin auttavainen mulle. Ja tosiaan sitten muuten se, että hampaan ja suun ei ole terveempi, kun mä oon tätä käyttänyt. Että mä haluan kiittää sua ja halata vahvasti, että olen purskun käyttäjä. Kiitos. Kiitos. Käytä sinäkin niin kuin minäkin. Puolukkasuhde pursku. Se on hyvä. Silloin ihminen jatkaa elämää menestyvää ja on syyty hymyillä eikä lymyillä.